No niin, morjesta taas täältä kotitoimistolta. Vähän toipilana vielä ollaan, niin meinasin, että vois tehdä tällaisen hiukan ajankohtaisenkin videon tähän väliin. Miten Suomella noin niin kuin ylipäätään menee ja näin. Tossa muutama kuukausi sitten taas osui oikeinkin lähelle yksi tapaus, kun mun hyvä ystävä, kenet tunsin yli 20 vuotta, niin ei ole nyt sitten enää täällä meidän kanssa. Ja hän kävi 5 kertaa hakemassa apua. Ja joka kerta oli se perinteinen, että annetaan vähän pamea. Ja sanottiin, että kyllä se siitä sitten. Vähän tsemppiä ja lähetettiin sitten takaisin elämään sitten. Ja entinen rikollinen ja eikä se nyt varsinaisesti liity siis sinänsä mihinkään, että oliko rikollinen vai ei, mutta se liittyy siihen, että kun on niin helvetin huono olla, niin kuin todella paha, ja sit sä haet apua ja sulle sanotaan, että mene nyt elää sitä elämää ja kyllä se hei siitä. Kaikki muuttuu paremmaksi jossain vaiheessa. Että alat vaan tekee asioita. Ja tiedän, kaverilla oli helvetisti vastoinkäymisiä, niin kuin todella paljon, isoja sellaisia. Niin hän sitten lievitti sitä pahaa oloa päihteellä ja kun on ollut taipumus väkivaltaan aikaisemmassa elämässä, niin totta kai hän teki sitten paljon huonoja ratkaisuja ja ei ole sitten enää täällä. Että mä olin itse silloin Dubaissa, kun sain puhelun, että näin on käynyt, että hän on kuollut. Ja muistan, puhuttiin pari päivää ennen hänen kuolemaa vielä näitä ja sovittiin, että tavataan kun tuun käymään, mutta sitä ei nyt sitten valitettavasti ikinä tapahtu. Ja tuntuu, että tämä on sellainen vähän yleinen juttu nykypäivä Suomessa, että toi meidän niin kuin terveydenhuolto mennyt vähän helvetisti huonompaa suuntaan. En tiedä, puhunko paskaa vai onko vaan niin kuin mun oma fiilis, mutta on kuullut näitä tarinoita nyt vähän enemmänkin, että on menty päivystykseen ja hyvä, jos edes pääset sinne. Varmasti näin ei ole joka puolella Suomea, mutta varmasti monessa paikkaa on. Ja näitä kokemuksia on varmaan todella paljon erilaisia. Ja se on sinänsä, mä en en itse ymmärrä, miten on varaa leikata terveydenhuollosta, varsinkin kun mielenterveysongelmat on lisääntynyt. Meillä on päihderiippuvaisia. Mitäs tossa on? Nyt on pakko vähän luntata. Siis noin 400-500 000 ihmistä. Ja tämä on sellainen aihe, minkä mä tiedän itse henkilökohtaisesti erittäin hyvin, koska alkoholistiperheen kasvattina sitä näki ihan nuoresta asti ja itse entisenä suurkuluttajana, siis tuli oikein juotua aivan helvetisti. Käytettyä myöskin muita päihteitä tosi paljon. Mutta onneksi nyt on sitten jo pidemmän aikaa, että ei ole mitään mennyt, alkoholia en ole juonut
Tässä nyt tulee 6 vuotta seuraavaksi varmaan. Joo. En ole juonut tippaakaan ja ei ole kauhean ikäväkään sitä hommaa. Mutta joo, aika surullinen on tämä, että minkä takia leikataan terveydenhuollosta. Mikä siihen on syy? Ei niitä leikkauskohteita mukaan löytyisi muualtakin. En tiedä. En ole poliitikko. He varmasti ainakin luulee tietävänsä, mitä tekee. Toivon, että tulisi kommentteja omista kokemuksista ja miten te näette tämän asian. Tai onko se näin? Täällä on myöskin ihan ammattilaiset, mitkä varoittaa, että jos leikataan lisää, niin kriisihän tässä on edessä. Ellei se kriisi nyt sitten ole jo. Ja mä en tiedä kuinka vanha tämä juttu on, mitä mä tässä luen. Olisiko 24 loppupuolelta. Mutta täällä on, että leikkaukset ovat ajaneet suomalaisen sote-sektorin mittavaan kriisiin. Lisäksi ne ajavat köyhyyteen 87 300 henkilöä, josta 23 500 on lapsia. Niin kyllä jotain pitäisi tehdä. Ja kyllä meidän päättäjät on jotenkin niin kuin aivan saatanan pihalla. Ja mä en muutenkaan ymmärrä sitä, että miksi aina täytyy vaan tapella ja vääntää ja haukkuu muita ja mitä edellinen hallitus on tehnyt ja kaikki johtuu siitä ja kaikki johtuu tästä. Ja vittu, tehkää yhteistyötä. Eikö se niinku, joo, eihän nyt hallitusta ei voi niinku verrata mihinkään yritystoimintaan, koska se olisi mennyt konkurssiajat sitten. Mutta yleensä silloin, kun yrityksessä tulee kriisi, tiedän senkin erittäin hyvin, niin silloin tehdään parannusliikkeitä, eikö vaan? Eli mietitään, että miten tästä kriisistä selvitään. Mutta nyt ei oikein mietitä tällä hetkellä yhtään mitään. Tapellaan, riidellään. Se on niinku, ei pysty edes katsomaan enää noita kyselytunteja. Joskus niitä oli ihan mielenkiintoistakin katsoa, mutta nykyään se on semmoinen pellekerho. Eihän semmoista jaksa katsoa. Mä toivon, että edes joku poliitikko näkisi tämän videon. Ja se, mitä mä haluaisin, olisi saada jonkunnäköinen avoin keskustelu, missä olisi muutama poliitikko eri puolueista. Siellä voisi olla muutamia asiantuntijoita sosiaaliterveysalalta ja sitten voisi olla ihan talouden puolelta myöskin ammattilaisia ja eri osa-alueiden ammattilaisia. Ja siellä voitaisiin sitten puhua ihan suoraan, eikä sitä politiikkapaskaa, että sulta kysytään jotain ja sit sä et vastaa ikinä siihen kysymykseen. Sehän on niinku, poliitikot on siinä äärimmäisen taitavia. Jotain kysytään, niin ikinä ei tule vastausta siihen kysymykseen. Mä oon sitä aina sanonut, että poliitikosta tulisi aivan helvetin hyviä myyjiä. Todella hyviä myyjiä. Ja sitähän ne onkin, koska 4 vuoden välein silloin ne myyntipuheet on. Totta kai halutaan, että ihmiset antaa ääniä ja sitten kun ollaan päästy sisälle, niin vitut niistä. Näinhän se vähän tuntuu olevan. Onneksi meillä on sentään erittäin hieno päämies, valtion päämies.
Stuppi on hoitanut mun mielestä kyllä oman tonttinsa oikein hyvin. Edustaa Suomea hienosti. Ja se mitä tuossa katoin, oliko se nyt viime viikonloppuna tämä Nalle Varussi haastattelu, niin kyllähän se asiaa puhuu. Moni vihaa Nalle, en tiedä minkä takia. Mies on maksanut kuitenkin viimeisen 10 vuoden aikana Suomeen 60 miljoonaa veroja vai mikä se tarkka summa oli, mutta aika merkittävä summa kuitenkin. Milloin sitten taas saatu pyöritettyä tätäkin maata. Ja kyllähän se mies tietää, mistä se puhuu. Näinhän se vaan. Ja sen takia olisi hieno saada jonkunnäköinen tällainen avoin keskustelu, mihin tulisi eri aloja ammattilaisia, asiantuntijoita, poliitikkoja, ja siellä oikeasti keskusteltaisiin, eikä sitten vaan kierrellä ja kaarella, koska kyllähän tämä yleinen ilmapiiri Suomessa alkaa olla aika saatanan toivoton, jos ihan rehellisiä ollaan. Työttömyysluvut on niin kuin ihan karmeita. Yrityksiä menee konkurssiin ihan hirveät tahtiin. Ja sitten ihmetellään, että miksei mä nyt mene kauhean hyvin. Niin, miksiköhän ei. Joo, ehkä vähän kärjistettyäkin osa näistä mun puheista, mutta olen tässä itse nähnyt viimeisen reilun vuoden aikana ton oman konkurssin ja oikeastaan mun meni siinä usko tähän niin kuin meidän hyvinvointijärjestelmään, että on kuitenkin maksanut 100 000 euroja veroja. Voi olla, että varmaan 1 miljoonakin menee rikki niin kuin firmojen kautta ja totta kai itse sitten kun tein yrityskauppoja ja myin firman ja tuli pelkästään siitä maksettua sitten aika melkoinen summa veroja, niin sitten kun itse olisi tarvinnut jeesiä, niin noin paljon sain sitten apua. Eli en yhtään mitään. Niin se alkoi sen verran vituttamaan, että mä aloin katsoa silloin ulkomaalta työpaikkoja ja sainkin työpaikan. Ja ei me tänne Suomeen kyllä jäädä. Se on niin kuin valitettava tosiasia. Vaikka rakastan Suomea aivan helvetisti. Tämä on mun synnyinmaa, kotimaa, mutta tämä suunta, mihin tämä on menossa, niin ei hyvää päivää. Niin mut joo, tässä nyt sen enempää jaksa viedä teidän aikaa. Ja jos joku nyt on jaksanut tämänkin videon katsoa loppuun asti, niin iso kiitos. Ja meidän tarvitsisi enemmän tehdä vain yhteistyötä. Vähemmän vastakkainasettelua. Nyt ollaan ihan hirveä polarisaatio, että ollaan niin kuin ihan ääripäässä. Vasen oikein. Ja se on niin kuin, ei hyvä. Jotain pitäisi keksiä, mutta mitä? Sitä en osaa sanoa. Täytyy alkaa miettimään ja toivottavasti kommentteihin tulee myöskin saataisiin hyvää keskustelua, että mitä teidän mielestä pitäisi tehdä, miten saataisiin hommia eteenpäin ja miten saataisiin niin kuin tätä kelkkaa käännettyä. Näin. Ei mitään hei. Kiitoksia taas oikein paljon, jos jaksoitte kuunnella ja palailemme asiaan. Se on moro.